liikkeisiin ja taklauksiin. Kaksi keltaista korttia. Nyt vaarallinen erikoistilanne. Pallo jälleen siihen maalin eteen. Anton Bright siinä ensimmäisenä. Kakkospallo vielä Bullock. Hegström tällä ja kimmokkeen kautta pallo lipuu maaliin. Klubi 0-4 ottaa johdon tässä toisessa ottelussa, otteluparissa, jossa panoksena on nousu ensi kaudelle miesten ykköseen. Klubi 0-4 tasoittaa tämän otteluparin 2-2. Joo, siinä erikoistilanne ja sieltä pääsee laukomaan, totta kai ottaa kimmoketta ja sitten se on maali, mutta tosiaan kun tässä ei ole mitään vierasmaalisääntöjä, ei ole enää oikeasti, ei taida olla missään jalkapallossa enää, niin tässä kun nähdään uusinta, niin nyt on tilanne tasan. Ottelupari tasan ja siinä nähdään Anton Bright vielä ensimmäisen, Erik Bullock toisen, Hegströmille pallo jää. Eetu Räisäsen kantapäähän se taitaa ottaa kimmokka ja on kyllä Tamun kannalta todella epäonnekas maali, mutta kaikki lasketaan tällä maalilla. Ottelupari tasoihin ja klubi tämän illan osalta johdossa. Vielä kakkospallo Grönblomille, vasemmalla laidalla Noori, vastassa Räisänen. Noori pelaa vielä viereen, Grönblom vasurin keskitys. Ja jälleen pallo kimpoilee ja pomppii suotuisasti kotijoukkueen kannalta. Maalintekijänä on ruotsalaiskeskuspuolustaja Nils Svensson. HJK ottaa johdon tässä otteluparissa. Ja nyt on vierasjoukkue Tampere Unitedin pystyttävä tähän reagoimaan, jotta he saa tämän otteluparin yhteistuloksen tasotettua. Tällä tuloksella klubi 04 on nousemassa ykköseen. Kärsivällisesti sieltä vasemmalta laidalta klubi 04 tätä hyökkäystä loi. Pallo jäi sitten pyörimään vielä kakkosvaiheessa. Siinä nähdään Grönblomin keskitys takaviistoon. Vähän puolittainen väliin tulla Brightilta. Svensson laukoo. Taitaa olla Joonas Rantala, joka pienen osuman siihen väliin ottaa. Ja jälleen Antti Kuusinen on voimaton. Pienen kimmokkeen jälkeen. Vaikka tässä mitään, niin mennään pitkä hyökkäys todennäköisesti. Minuutit alkaa käymään vähiin. Jos vierasjoukkue Tampere United vielä on nousemassa peliin mukaan, niin aika pian pitää alkaa tapahtua. Yksi maali riittää siihen, että tästä mennään vielä jatko-otteluun, kun Davide Se on aivan siellä maalin edessä. Tilanne jatkuu edelleen. Baranov siirtää viereen ja siinä on ratkaisu. Siinä on ratkaisu tälle ottelulle, näin voidaan varmastikin tässä kohtaa sanoa. Hyvin, hyvin epätodennäköistä, että Tampere United enää kahta maalia tähän otteluun iskee. Siinä lyö klubi 04 naulan Tampere Unitedin arkkuun. Maalin tekijä vaihdosta peliin mukaan tänään tullut Aaro Toivonen. Aaro Toivonen on ollut hyvä tossa, kun hän on tullut. Hän on pystynyt pitämään pallo omalle joukkueelle, ole vaarallinen. Nähdään tässä uusintana vielä tämä mallo. Tässä ensin pidetään pallo omalle joukkueella ja sitten ollaan vaarallisia sen jälkeen paremmasti. Sinikaartin juhlat ei tästä lopu. He on tullut katsomaan hienoa nousukarsintaotteluaan tukemaan omaa seuraansa. Nousu ykköseen on tällä haavaa jäämässä ainoastaan lähelle. 17 vuotta takaperin samana päivämääränä eli 29. Tulee ja tosiaan valmentaja Miika Nuutinen sitten TPS:n peräsimeen. Tässä on ollut tosi vahva Hoikoon pelitavan leima, jota Uutinen on tietysti johtanut valmennustiiminsä kanssa. Tosi mielenkiintoista nähdä, minkälaista jalkapalloa. Eze! David Eze iskee kauden 18 maalinsa. Ja siinä samalla taitaa soida, ei ehkä soi vielä ihan loppuvihellys. Kaikki klubipelaajat ja penkilläkin olevat henkilöt siirtyy juhlimaan. David Eze. Fantastinen laatu, kun hän kyllä. Näistä nähdään uusintana, niin aivan fantastinen. Tuo näyttää tavallaan helpolta, mutta missään tapauksessa tuon poikittaissyötty tuosta ja lyhyen latauksen pitää viimeistellä laadukkaasti, niin se ei ole helppo suoritus. Mutta hän on niin taitava, että saa näyttämään sen helpolta. Ja siinä tulee se ottelun loppuvihellys. 4-0 on lukema tänään täällä Bolt Areenalla. Klubi 04 kaataa Tampere Unitedin. Lopulta yhteislukemin 5-2.
päättyy tämä ottelupari. Onneksi olkoon klubi 04 pelaajille, taustatiimeille, kannattajille. Kiitoksia tästä lähetyksestä Aamulehden tilaajille ja HJK-TVn tilaajille. Hieno ottelu on täällä takana. Paljon oli panosta, intensiteettiä. Kentällä nähtiin laatua ja paljon tapahtumia. Nyt kentällä nähdään yksi voitoriemussa oleva joukkue.